No niin, terve! Se on Jussi, Kalle ja Santtu täällä taas. Te kovasti kysyitte, että voitko tehdä lisää pikkuveli vastaa. Me pitkästä aikaa ollaan tekemässä sitä. Santtu on vähän kipeänä, Santulla on korona. Ja siis miettikää, Santtu täyttää syyskuus 18. Aika pappa alkaa olemaan. Tosiaan täältä tulee nyt Santtu kysymyksiä. Jossain järjestyksessä. Juu. Ootko sä Santtu Outlast-hirviö edelleen? Tietääkseni kyllä. Juu. Sieltä tulee ihan samanlaisia huutoja vielä välillä. Kuinka paljon voit juoda vettä kerralla? No, tommosen vesipullollisen, täköhän tohon mahtuu, tohon tupperivaan. Haluut sä näyttää? Tuolla menee orava vittu ikkunan ulkopuolella. Menee puussa orava. Nois. Siellä on orava puussa. What up? No niin, Santtu. Juoppa vettä siitä. Oho. Tota enempää ei mene. Ei mene. Mitäköhän? Vitsi, tähän mahtuisi tähän pullaan. Joku litra varmaan. About. Eh, puol. Katotko vielä kyseistä ohjelmaa, jossa pormestari, jota ammutaan trippiklubilla? Ai niin joo, en itse asiassa kattonut. Mikä on lempiherkkusi? No ehkä joku... Ne ihan originaalit sipsit tai sitten ne paprikasipsit tai sitten ne, mikä se on, juustosipuli, mikä se on. Mitä kannattaa ostaa 10- ja 12-vuotiaille tytöille synttärilahjaksi? En minä tiedä. Kuinka monta lihapiirakkaa Santtu voi pistää suuhun tukehtumatta? Yhe. No ei yleensä. Riippuu kuin isoin lihapiirakoissa ole. No joo. Santtu, hankiiko autot elokuvan autot, henkivakuutuksen vai autovakuutuksen? En mä tiedä. Niillä on varmaan joku vähän semmonen niinku se on joku niinku yhdistelmä ehkä. Jep, niillä on varmaan kummatkin. Niin. Kuinka monta ES oot juonut tän viikon aikana? Nolla itseasiassa tällä hetkellä. Mikä on sun lempienergiajuoma? Varmaan ES:ssä. Pakko olla ES:ssä. Jos ei oo ES:ssä, niin saa lyödä turpaa. Joo, no mä aina mun kaverin kanssa kyllä päristään tuolla... mikä Monsterilla, mutta... Mikä on Santtu sun lempi videopeli? Tekohan tuohon sanois, kun mä oon pelannut niin hyviä kaikkia mahdollisia. Pelaankin kaikkia hyviä pelejä. Mä en nyt saa päähäni. Mikä on elämän tarkoitus? Elämän tarkoitus on elää. Saitko sä Santtu ikinä sun kuulokkeita takaisin? No mun tietääkseni niin mä sain ne takaisin. Onko Santulla paljon naisia? No ei tällä hetkellä. Ootko ollut työharjoittelussa? En nytten, mutta joskus on ollut jo. Tai mikä tehti jaksossa on semmonen... On se työharjoittelu jo. Mikä on Santun MP Anttu Boista? Ihan mukava hyypiä. Mitä mieltä Santtu on lantuista? En tykkää. Enkä keitettynä. Santtu, milloin teet OnlyFansin? No, se voidaan joskus katsoa. En mä tiedä, en mä ehkä ole tekemässä. Miten Jusun äitöllä menee? En mä tiedä, siltä pitää varmaan kysyä. MP Bensan hinta kun on nostettu. Perseestä, kautta 5. Tuleeko tänä vuonna kaljalla Santun kanssa? No sit kun mä näytän 18, niin ehkä voi ollakin, että tulee. Onko Jusulla hieno bemari? Onhan se hieno, mä en sen just nyt nähnyt, mutta se hieno näköinen. Onko kesälomasuunnitelmia? Ei varmaan mitään ihmeellistä perus kämpillä olemista. Kuinka pitkä oot? En minä tiedä. Tarpeeksi. Varmaan joku 177, about saman pituinen kuin mä. Jotain ehkä sellaista. Kysytään sit sen tota mutsilta. Ehkä ihan pikkusen pidempi, ehkä ihan pikkusen lyhyempi. Kysytään mutsilta tota. No kysytkö? Kysyn. Miten pitkä mä oon? Mä oon 8,5 tai jotain sellaista. Okei. Äidin vastaus oli 173. Tai jotain sellaista. Onko Santtu testo? Riippuu. Tietääkö Santtu mitä VAP tarkoittaa? En. Ei tiedä, en. Mikä on Santun lempiauto? Toi on paha kysymys, mutta ehkä bemari tällä hetkellä, koska jos mä vastaan joku muun, niin sieltä voi tulla nyrkistä. Mielipide Jusun koti. Hyvä, kautta 5.
Saanko mut siis numeron? No, sitä varmaan pitää... Perkele, pitää kysyä varmaan siltä. Mikä on Santun unelmaduuni? En minä tiedä. Ei mulla oikein oo. Mitä? Missä kaukosäädin? Toista televisio kanssa tällä hetkellä. Jep, itellä se kaukosäädin on meillä. Se on mun hima. En haluis flexaa, mut tässä se on. Tossa oli Santtu kaikki kysymykset. Niin siis järkevät vai? Niin. Santtu on jälleen ollut videolla. Santtu on vieläkin elossa. Syyskuussa Santun kanssa kaljalla video ja sitten Santtu tulee ehkä meille joku päivä live-striimaa jotain. Niin pidetään semmonen OG Santun kanssa tehty GTA-striimi. Juu, mä kans mietin, että ehkä voitais jotain Switch-pelejäkin. Siinä ehkä speedrunnaa jotain Super Mario tai jotain muuta vastaavaa ehkä. Joo, mutta tää video oli varmaan tässä. Tykätkää jos tykkäsitte, tilatkaa jos tilatututtaa ja hei hei!